Onko tuotantotyöntekijän hyvinvointi erilaista kuin asiantuntijan? Työhyvinvoinnista ja työssä jaksamisesta puhutaan usein asiantuntijatyön näkökulmasta. Mutta entä kun kyseessä on varastossa tai tehtaassa tehtävä tuotannollinen työ? Mistä työhyvinvointi silloin muodostuu? Ja miten rakennetaan ehjä työhyvinvoinnin talo? Tänään vieraana on TKI-asiantuntija Jaana Lerssi-Uskeliin, joka on perehtynyt työhyvinvoinnin käsitteeseen erityisesti sisälogistiikassa. Tervetuloa Jaana meidän LabTalk-studioon. Mitä kuuluu? Moi, hyvää kuuluu, kiitos. No totta kai parempi se kuin pahaa kuuluisi. Mutta hei, mennään suoraan aiheeseen, eli työhyvinvointi. Mutta aloitetaan eka tuosta sisälogistiikan käsitteestä. Mitä ihmettä se tarkoittaa, sisälogistiikka? Kerro. Joo, se ei mitenkään yksinkertainen asia, että mitä sisälogistiikka on. Et ehkä perinteisesti ja ehkä helpoiten sen ymmärtää siitä, että sisälogistiikka liittyy jollain tavalla varastoihin. Se on ehkä semmoinen perinteisen käsite sisälogistiikasta, mutta sisälogistista toimintaa on se, että vastaanotetaan tavaraa, käsitellään sitä tavaraa, hyllytetään tavaraa, pakataan, kerätään ja laitetaan uudestaan menemään maailmalle tai tuotantoon tai eteenpäin. Sitä on oikeastaan se sisälogistinen prosessi. Ja sisälogistiikkaa ei ole vain jokin toimiala, ikään kuin jossakin on vain sisälogistiikkaa, vaan sitä on kaupoissa, on tehtaissa, on sairaaloissa, on kaikissa paikoissa, missä tavaraa käsitellään, niin siellä on sisälogistiikkaa. Mielenkiintoista. Muistan kuulleeni, tai siis viimeisin uutinen, mitä mä oon kuullut työhyvinvoinnista, mikä on jäänyt mieleen, on etätyöntekijöistä ja että etätyön teossa on kuulemma työhyvinvointi huonontunut tai jotenkin näin se muistaakseni meni, mutta eihän nämä sisälogistiikan työntekijät varastossa, nehän ei voi tehdä etätyöntekijöitä. Nyt puhutaan vähän eri aiheesta, mikä meneekin sitten seuraavaan kysymykseen, eli mitä mieltä sä oot? Puhutaanko yleensä työhyvinvoinnista vain asiantuntijan työn näkökulmasta? No ehkä se julkisuudessa tulee vahvemmin se asiantuntijatyön työhyvinvointi ja tämmöinen ehkä varastotyön ja tämmöisen tuotantotyön työhyvinvointi, niin se jää vähän varjoon, vaikka ihan samalla tavalla se työhyvinvointi kuuluu sinne kuin asiantuntijoillekin, että se on vaan usein, ei ole niin mediaseksikästä ja julkisuutta kiinnostavaa se työ kuin tämä etätyö ja asiantuntijat. Aivan. Onko työhyvinvoinnin kokonaisuus esim. Varastoalalla niin kuin jotenkin erilainen kuin esimerkiksi asiantuntijatyössä toimistossa? Jos ajatellaan sitä, että miten itse miellän tätä työhyvinvoinnin kokonaisuutta, niin siinä on tiettyjä asioita, kuten terveystoimintakyky ja arvot, asenteet, motivaatio, osaaminen, työkaverit, johtaminen, työympäristö, tällaiset asiat. Ja se on oikeastaan riippumaton siitä, että minkälaista työtä sinä teet. Että nämä työhyvinvointiin liittyvät asiat on, voi sanoa, että toiminta-alasta riippumattomia. Niin totta, siellä on ne samat palikat joka työssä kuitenkin. Kyllä. Mistä tämmöinen työhyvinvoinnin talo sitten rakentuu? Joo, itse käytän tosiaankin tätä taloformaattia ihan sen vuoksi, että ehkä on helpompi mieltää sitten se kokonaisuus. Että suuri osa ihmisistä ymmärtää, että mikä on talo. Että siinä talossa on useinkin kerroksia ja ne nivoutuvat toisiinsa, että ne liittyvät toisiinsa. Ja sen takia se työhyvinvoinnin kokonaisuus on tämmöisissä esimerkiksi erilaisissa kerroksissa tai huoneissa talon perusta, ehkä semmoinen myös tärkein asia, että jos ajatellaan talossa täytyy olla hyvä perusta, niin on terveys ja toimintakyky. Eli silloin se tarkoittaa sitä, että ihmiset on terveitä ja toimintakykyisiä siinä työyhteisössä tai työpaikalla. Toisena osaamisen kerros, se antaa sitä tukea siihen toimintaan. Täytyy olla tietty osaaminen, että pärjää töissä ja se täytyy olla suhteessa siihen työn tekemiseen. Ja
Sitten seuraavana on arvot, asenteet, motivaatiot, mitkä on mun arvot, onko ne samat kuin siinä työpaikalla ja mikä mun asenne siihen työhön on, kuinka motivoitunut minä olen siihen työhön ja kuinka se työ on motivoivaa. Ja sitten on työympäristö, minkälaisessa ympäristössä minä teen työtä, onko se turvallinen se ympäristö, onko siellä kaikuja ja ääniä ja meluja ja valoja ja kaikkea tällaisia asioita, että mikä se on se ympäristö, missä tehdään ja ehkä semmoinen turvallisuus siinä, että mun on turvallista tehdä sitä työtä. Työkaverit, työyhteisö, ilmapiiri, että minkälainen se mun työtiimi ja ne läheiset siinä on ja onko kiva tehdä yhdessä töitä. Tietysti johtaminen, että siinä se, että kuinka tätä koko taloa johdetaan, että puhutaan niitä ylemmän kerroksen asioita, niin se on tietysti hyvin tärkeä osa ollut tässä talossa. Että näistä kaikista kerroksista ja huoneista, puhutaan 4. kerroksen huoneista, niin tämä muodostuu tämä työhyvinvoinnin kokonaisuus. Ja kaikella on vaikutusta kaikkeen. Erittäin mielenkiintoista. Mikä oli sitten katto? No katto voisi olla se työhyvinvointi. Okei. Niin, työhyvinvoinnin talo, katto. Totta. Tämä talo taitaa sitten niinku rakentua yhteistyössä työntekijän ja esihenkilön niinku yhteistyönä. Sähän voit varmaan yksin rakentaa niinku osan tätä taloa, mutta et varmaan kaikkea. Joo, harvemmin sitä on ihan niin mestari tekemään taloja, että pystyy olemaan muurari ja LVI-ihminen ja kaiken osaaja. Että jos miettii taloa ja jos rakentaa, niin en ole vielä sellaista ihmemiestä löytänyt, joka pystyisi talo yksin rakentamaan. Että kyllähän siihen kaikkia tarvitaan ja eri osaamisia eri asioihin. Kyllä. Millaisia haasteita työhyvinvoinnissa on sisälogistiikan työssä? No oikeastaan sisälogistiikan työ voi olla niin moninaista, että se ei voi oikeastaan yhtä luetella sieltä, että se on vain tämä. Että se riippuu vähän siitä, että mitä siinä sisälogistisessa työssä tehdään. Se voi olla henkisesti rasittavaa, varsinkin jos sulla on siellä kiire ja työt ruuhkautuu ja on sellainen paine. Se voi olla fyysisesti raskasta, että jos on isot kontit ja muut, että joudut nostelemaan ja toistamaan asioita paljon. Se voi olla osaamisen kannalta haasteellista, että esimerkiksi digitalisaatio voi tuoda sellaista haastetta sinne, että jos ei se osaaminen ole siihen suhteessa siihen työn vaatimuksiin. Että se on niin kuin, siellä voi olla monenlaisia tekijöitä, jotka siellä haastaa siellä työssä, mutta tyypillisesti sisälogistiikkatyötä, jos ajatellaan, että se on semmoinen perinteinen varastotyö, niin se on fyysisesti raskasta. Mutta yhä enemmän sinne on tullut tätä tämmöistä osaamiseen ja digitalisaatioon liittyvää toimintaa, että pitää olla kielitaitoa siitä, että osaat käyttää niitä välineitä, käyttää toiminnanohjausjärjestelmiä ja muita, että se voi olla hyvin monenlaisia haasteita siellä sisälogistiikassa. No joo, totta. Tuohon aikaisempaan esimerkkiin ja siitä uutisesta, minkä muistan lukeneeni, niin siinähän puhuttiin juuri siitä, että kuinka etätyöntekijät on, heidän työhyvinvointi on huonontunut, niin jos miettii nyt tätä sisälogistiikan työtä ja mitä haasteita siinä voisi olla, niin itsellä tulee ensimmäisenä just sehän on fyysistä. Eihän etätyöntekijät, ei siellä ole mitään fyysistä, mitä ne tekee. Vai voikohan siellä olla jotain fyysistä? Ei varmaan. Sisälogistiikan työssä? Ei, kun niin kuin etätyössä. Tekeekö ne, nehän on kaikki asiantuntijatöitä vai onko? Eihän siellä voi olla mitään. Nyt meni multa ohi, mitä sä kysyit. Voit sä kasata esim. Jotain niin kuin huonekaluja etänä? Et. Niin. Et kaikkihan on niin kuin asiantuntijatyötä ja läppärillä ja tietokoneella tehtävää niin kuin hallinnointityötä tai muuta. Et ei siellä sitten ole. Ei kai. En ole ikin tullut ajatelleeksi. Hauska ajatus. Voisiko siellä olla jotain fyysisesti kuormittavaa etätyötä? Mutta joo, mennään. Tuohon on oikeastaan pakko sanoa, että etätyössä itse asiassa fyysisesti kuormittavaa työtä on istuminen. Totta. Se on kaikista pahinta. Jopa joskus, tai seisomatyötä, jos sä teetkin se etätyön täysin teistä. Niin, totta. Kyllä siellä jonkinnäköistä on. Mutta hei, sitten jos mennään taas vähän eteenpäin, niin miten johtaminen ja sen vaikutus näkyy tällä alalla? Varastotyöhän on työpaikkana sellainen, että siellä on usein hyvin
työyhteisö on hyvin moninainen. Eli siellä on toisaalta nuorta työvoimaa, vanhempaa ikäpolvea ja sitten tänä päivänä myös monikulttuurista. Että siellä on paljon erikielisyyttä ja erilaisista taustoista tulevia työntekijöitä. Ja tämä on johtamiselle tietyllä tavalla haaste, että kuinka saada niin kuin tämä sapluuna sitten yhdessä toimimaan yhteen, jos ei ole esimerkiksi yhteistä kieltä. Että joissakin työpaikoilla saattaa olla 4-5 eri kansalaisuutta ja kaikki puhuvat eri kieltä. Ja mikä on sitten se yhteinen työkieli, onko se suomi vai onko se englanti vai mikä. Ja sitten, että kuinka sitä sitten johdetaan ja työn tekemisen tapoja on monenlaisia, myös ihan kulttuuritaustoista riippuen. Ja sitten on tietysti sukupolvien erilaisuus. Siellä on nuoria, on vanhempia ja sitten siinä voi tulla pientä törmäystä senkin suhteen, että mikä on se asenne siihen työn tekemiseen ja tullaanko ajoissa töihin vai tullaanko vähän myöhemmin töihin vai sitten onko myös osaamisen näkökulmasta, että jollekin digitaalisuus voi olla niin kuin erittäin helppoa ja joka päivästä ja jollekin se voi olla erittäin vaativaa. Että siinä on myös sitten osaamisen puolesta eroja voi tulla. Ja johtamisen näkökulmasta myös usein tällaisella sisälogistiikassa, varastotyössä, yleensä tuotantotyössä, niin esihenkilöiksi kasvetaan sieltä, että ollaan ensiksi oltu ihan tavallisia rivityöntekijöitä ja sitten hyvänä tyyppinä ollaan sitten noustu esihenkilöksi ja välttämättä sellaisia perusesihenkilönä toimimiseen liittyviä taitoja ei sitten olekaan, että kuinka sitten nyt johdankin niitä mun omia työkavereita, että se on haasteellista ihan missä tahansa tehtävässä, että tämä voi olla ihan samalla tavalla myös asiantuntijatyössä ja organisaatiossa, että kuinka sitten siellä sitten osaamista riittää. Ja sitten pienessä yrityksessä taas, jos on pieniä yrityksiä, niin siellä on vähän kaikki tekee kaikkea ja kuka sitten vastaa mistäkin, niin siellä on aina semmoisia, että johtajan takana voi olla hyvin paljon, että hän vastaa kaikesta. Ja siinä on se ikään kuin kuinka jakaa sitä tekemistä ja osaamista sitten myös muille. Voiko tällä sitten tehdä jotain? Eihän se niin kuin jakaa tehtäviä tai jotain muuta, mutta onko tässä niin kuin jotain muuta, mitä voisi tehdä? No pitää olla osaamista siihen delegointiin ja toisaalta myös rohkeutta siihen, että antaa vastuuta niille toisille, että uskoo siihen, että osaavat ja pystyvät toimimaan siinä. Niin, että se ei ole silleen, että mä oon johtaja, mä teen kaiken ja antakaa mulle vaan mä hoidan ja sit sä oot ihan kädet pystyssä, nyt mulla on ihan liikaa työpöydällä ja sä et pysty kuitenkaan antaa sit yhtään minnekään. Joo, ja tästä tulee se osallistamisen osio, että siitä työpaikasta tulee yhteinen työpaikka, jolloin sitä sitten vastuuta on jaettu ja kukin kantaa myös sitten sitä omaa vastuuta ja johtaminen, sehän on johtamisen osaamista myös se, että osaa sen delegoida ja jakaa tasapuolisesti. Kyllä. Tuli mieleen vielä työhyvinvoinnista se esimerkiksi, että eikö työhyvinvointi ole myös se, että firma tarjoaa pizzat ja limpparit ja kerran puoleen vuoteen ja se on sitten siinä. No joo, kyllähän se on ihan kiva saada ne pizzat ja limpparit ja muut, mutta kyllä mä siinä vaiheessa sanoisin, että jos mulla on vähän haasteita vaikka esihenkilötyössä tai johtamisessa, niin se pizza ja limppari ei välttämättä siihen ihan auta, että sitten pitäisi niinku miettiä, että mihinkäs tarkoitukseen se pizza ja limppari sitten auttaisi. Niin, tai sitten sen sijaan vaikka e-passia, niin ehkä se auttaa paremmin kuin se pizzalimppari. Joo, aivan. Tai sitten itse käytän paljon esimerkkiä, että jos on johtamisessa ongelmaa tai tiedetään, että osaamisessa ongelmaa, niin annetaan uimalippu. Aivan. Se auttaa. Kyllä. Se auttaa varmasti paljon. Jos puhutaan nyt viimeisenä asiana vaikka työhyvinvoinnista talovertauksella, niin miten me saadaan se talo pysymään kasassa ja kunnossa? Miten me hoidetaan sitä taloa? Niin, mä kysyn, miten hoidetaan taloa. Taloa pitää kunnossa sillä tavalla, että siitä huolletaan ja
jos siellä jotakin remontin tarvetta on, niin mehän korjataan sitä, puututaan siihen. Ehkä tehdään niitä korjaustoimenpiteitä ihan samalla tavalla kuin siinä työhyvinvoinnin talossa. Että jos me huomataan, että jossain kohdassa on pikkasen nakerrettua, että osaamisessa on vähän puutteita esimerkiksi, ja se on nakertanut sinne vähän pientä lovea, niin mehän lähdetään miettimään, että okei, toi täytyy korjata ja jollain tavalla paikata ja saada se osaaminen sinne. Ja toisaalta siinä talossahan on myös, niin kuin meillä jokaisen kotona, niin me kenties vaihdetaan joskus ikkunaverhoja ja vähän stylataan ja pidetään huolta siitä, että täällä on kiva olla töissä, että otetaan huomioon ne voimavarat ja käytetään niitä voimavaroja hyödyksi, että vahvistetaan myös niitä. Eli niitä hyviä asioita esille, että siitä talosta tulee kiva asua. Niin, se on varmaan, ajattelen tässä, että se on varmaan vaikea ajatella, että kun aikaisemmin sanoit, että ei varmaan kukaan meistä osaa koko taloa rakentaa ja ylläpitää, niin että jos sä oot hyvä vaikka LVI-asentaja ja saat siellä vaikka johtajana ja sitten katsotaan, että sähköissä tapahtuukin joku ongelma, niin ei välttämättä se LVI-asentaja, johtaja osaa tehdä asialle mitään ja sitten siinä varmasti helposti käy niin, että sitten annetaan sen asian vaan olla ja ollaan niin, että no kyllä se itsestään sitten hoituu ja katsotaan kun sähköjohdot vetääkin oikosulkuun ja syttyy tulipalo, niin mikäköhän se tulipalo tässä vertauskuvassa voisi olla joku? No siinä tulee vaikka työyhteisöristiriita tai sitten joku ongelmatilanne niin. Tai sitten, että joudutaan siihen, että sisälogistisessa prosessissa niin tavarat jääkin johonkin varastoon, että se ei menekään eteenpäin, että siinä onkin semmoinen, muodostuu tulppa ja siitä alkaa tullakin yhteen paikkaan kertyy suuri kasa niitä tavaroita ja toimintoja, että se ei tule prosessi siitä etenekään. Kertoa vielä, hei, mikä se talon perusta oli? Mä uskoisin, että se on varmaan se, mihin pitää niin kuin eniten kiinnittää huomioon, että se talo pysyy siinä hyvällä, vakaalla perustalla. Perusta oli terveys- ja toimintakyky, mutta mikään näistä kerroksista ei ole arvoltaan suurempi kuin toinen. Aivan, okei. Se on hyvä muistaa. Että se on se perusta, että sille se perustuu ja ehkä se sellaisena, jos käytetään taloformaattia ja ajattelua, niin talossahan perustan täytyy olla vahva ja sen päälle se toiminnot rakentuu ja siellä se terveystoimintakyky, se tarkoittaa yksilöitä ja heidän toimintaansa ja terveyttään, että se on niin kuin tärkeä asia, mutta ei sellainen, että se menisi kaiken muun Aivan. yli. Se on hyvä muistaa. Mutta hei, kiitos Jaana. Oli mukava jutella. Toivottavasti päästään juttelemaan uudestaan. Mukava aihe nimi ja mielenkiintoinen. Kiitos.